sanoi pikku Laurille. Kulta pieni, kun sä tänään lähdet maailmalle. Muista tämä neuvo, moni tie on hyvin lavea, mutta oikea tie on kivinen ja kapea. Äiti antoi pojallensa viime suudelman ja laittoi reppuun leipää sekä yhden omenan. Ja mietti kohtaloaan valita, ei voi nyt ihminen, on maailmalle lähdettävä meistä jokaisen. Sä heitä reppu selkään laulu, sä et hän mitään pelkää laulu. Jos sulle tulee vaikea, niin koeta kestää vaan. Ja pidä katse kohti tietäs kivistä ja kapeaa. Ja pikku Lauri saapui suuren suuren kaupunkiin. Sen kova meno sai pienen pojan melkein pyörryksiin. Mut neuvotäidin muistui mieleen, antoi voimia. Et pikku Lauri jaksoi aina oikein toimia. Sä anna palaa pikku Lauri. Sä et hän mitään pelkää Lauri. Jos sulle tulee vaikea, niin koeta kestää vaan. Ja pidä katse kohti tietäs kivistä ja kapeaa. Pikku Laurin äiti sanoi pikku Laurille. Kulta pieni, kun sä tänään lähdet maailmalle. Muista tämä neuvo, moni tie on hyvin lavea, mutta oikea tie on kivinen ja kapea.